Sinisorsa eli heinäsorsa Anas platurhynkus on sorsalintu. Koko ja ulkonäkö. Sinisorsan pituus on noin 50–65 senttimetriä. Koiras on naarasta suurempi. Paino vaihtelee, mutta on yleensä noin 1100 grammaa. Sinisorsa on varmasti yksi helpommin tunnistettavista suomalaisista linnuista. Koiralla on keltainen nokka ja soininpuvussa sinertävän vihreä pää. Rinta on ruskea. Naaras on kauttaaltaan ruskean kirjava. Siipipeili on sininen, valkoreunainen. Naaran ääni on tuttu akuankkamainen rääpätys. Koira on vaimeampi, matala rääkäisy tai korkea piy. Vanhin suomalainen rengastettu sinisorsa on ollut 18 vuotta, 1 kuukautta ja 30 päivää vanha. Euroopan vanhin oli ruotsalainen 23 vuotta, 2 kuukautta vanha sorsa. Levinneisyys. Sinisorsaa tavataan koko Suomessa ja vaikka laji kuuluu muuttolintuihin, niin osa yksilöistä jää maahan myös talveksi, jos niille vain on tarjolla jokin sulaa vesipaino. Talveksi laji muuttaa Euroopan keski- ja eteläosiin. Maailmanlaajuisesti sinisorsaa tavataan pohjoisella pallonpuoliskolla. Euroopan pesimäkanta on suuruudeltaan yli 2 miljoonaa paria, josta Brittein saarilla pesii 120–150 000 paria. Venäjän kanta on 650–800 000 paria ja Turkin 5 000–20 000 paria. Suomen pesimäkanta oli 2000-luvulla 200–250 000 paria. Elinympäristö. Sinisorsat elävät kaikenkokoisten vesistöjen lähistöllä. Se puuttuu vain karuimmista nyykkokasvustoisista vesistä. Lisääntyminen. Sinisorsa pesii suojaisaan paikkaan tekemässään pesässä. Laji munii 5–10 vihertävän harmaata munaa ja niitä haudataan noin kuukausi. Poikaset ovat lähes kuoriutumisestaan saakka uimakykyisiä. Lentokyvyn ne saavuttavat 2 kuukauden ikäisinä, johon saakka emo huolehtii poikasista. Ravinto. Sinisorsa kuuluu puolisukeltajiin, eli se syö vedestä niin, että sen takaosa jää pinnalle, kun se etsii ruokaa. Ravinto koostuu siemenistä, hyönteisistä ja muista pieneliikistä. Jos tuoreet kasvinosat kelpaavat kotiin. Taajama-alueella talvehtiville pullasorsille on muodostunut oma ruokavalionsa, joka koostuu lähinnä ihmisten heittelemästä leivästä. Ihminen ja sinisorsa. Riistalintuna sinisorsa on suosituin metsästettävä ja vuosittain ammutaankin noin 250 000 lintua. Sinisorsan käsitetty muoto on ankka, joka varsinkin Aasiassa on taloudellisesti erittäin tärkeä tuotantoeläin.